Ei voi jatkaa. Ei voi jatkaa. No mun mielestä Joona on hyvä tyyppi. Ihmiset treenaa kovaa kanssa. Ja oli kiva aloittaa hänen kanssaan tää showboxiin. Ja on kiva lopettaa se kanssa hänen kanssaan. Samuel on pitkä, sähäkkä. Ja hänellä on hyvä riitsi. Mutta hänellä on myös paljon heikkouksia, mitä mä tulen käyttämään hyväkseni. Atle voittaa tyrmäyksiä, että kyllä se loppuu siihen toiseen erään. Että... Olemalla rento ja pamauttamalla sitä Samuelin pää. Mun mielestä mä oon kaikin tavoin parempi, että mä oon nopeampi, mä oon vahvempi. Ja joo, mä toivon, että se näkyy kans sinne matsissa sitten. Kaikessa. No mun vahvuudet on ehdottomasti mun jabi ja mun koukku. Kardio. No mun mielestä mä oon kehittynyt kaikin tavoin, että ekas kahdessa levelissä mulle ei ollut valmentajaa, enkä mä kuulu mihinkään nyrkkäilyseuraa, mä treenasin vaan niinku yksin, ja nyt mä oon kuullut 6 kuukautta nyrkkäilyseuraa, ja on valmentajat, niin mä toivon, että se näkyy kans siinä matsissa. Mä oon kehittynyt joka osa-alueella. No mun esikuva on ehdottomasti Canelo Alvarez, hän on mun mielestä mun paras nyrkkeilijä, ja se mitä hän treenaa ja se mitä hän voittaa matseja, niin mun mielestä on ihan uskomatonta. Immo.